No töttörö, Räntsilässä taas. Tuossa olisi se pakosarja nyt paikoillaan ja ihan hyvältähän se näyttää. Mutta mä oon tässä nyt vähän, tässä kun muutaman päivän kerennyt kattelee tätä sarjaa, niin tullut semmosiin päätöksiin, että pitäisikö mun tehdä tämmönen Stake 1 versio 2 tästä sarjasta ennen kuin mä rupeen tähän mitään ulkoista hukkaporttia edes tekemään. Ja jos sen rakentaisikin sitten kuitenkin sitä vähän paksummasta putkesta kuin 2 millisestä ja tekisi sen sillä lailla, että nämä 1 ja 4 tulisi tänne kollektori alas ja sitten nämä 2 ja 3 tulisi tuosta mutkana tänne ylös, niin sitten ne olisi vähän ehkä vielä lähempänä mitoiltaan niin kuin todellisuutta. Että se olisi se NS-pulssisarja sitten. Mitä sanot on mitä? 1,5 vaan kuten. Ai 1,5. Näin se on varmaan tehtävä. Idea oli sitten tehdä sille ahtimelle tänne moottorikorvaa semmonen tukirautakannake, ettei se kaikki paino ole tässä sarjan päällä. Joo. Mutta tänään mennään kyllä ehkä, jos päästään sinne asti, niin vähän kurmuuttaa näitä mopeteja. Se olisi nyt piikkirenkaat alla ja semmoista. Yeah, I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impacts, past painful scars, in fact I blast tasteful bars and packs, I back up my actions, fact don't ask, grab reactions, jacked attack with every word then act with class as they hear me snap, I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise, now I'm not the one confused, call the shots and they produce, I ain't lost, I'm finally loose, pick a new silver excuse, I need the views to boost me to a new abuse of being used, everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now, you're dead to me so peace out, remember you're discreet now, get ready for defeat now, I'm gonna make you bleed out, listen on repeat now and weed out all the weak now, get up and make a change, don't remember yesterday, if you got something to say, speak your mind before your grave, cause your life is yours to save, ain't nobody gonna change, everybody stays the same, so be different, make and a name, like huh? Just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, I'm marching till it's over, and just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, I'm marching till it's over, and just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, I'm marching till it's over. Oh yeah. Tämmöiset mopotellingit täällä Ränenkontissa. Perkeleen näppärät. Voi vain tollain ajaa kyyttiin ja tosta heittää muutamalla liinalla mopeti kiinni. Joo. Ridiculous, I'm spitting this meticulous and limitless, while others out there spitting shit got hits up on the charts and sit. I see why other artists quit, cause people don't reward your shit, they love to hate but hate to live, society you swing and miss, and honestly I get it, promise me you won't regret it, wasting energy forget it, don't look back, go on and get it, bite the bullet just a bit, bite your tongue and don't say shit, make your actions hard to miss, be a legend. Eikö se ollut 105-115 milliä se laskeuma tässä? Kaista tässä sama, ei tässä mitään muutu pyörästä. Niin, tuskinpa. Riding-säkki. Pikku se on hyvän näköinen tää sun takarengas. No ei sillä laittu mitään, se 5 tuntia. Niin. Näkee se, että noi nastataan silleen kun kattoo tälleen. Joo, on ne pikkasen ruopassa. Ja pyörii vielä oikein sen suuntaan. Kerrankin. Nyt mä vähän katoinkin, mutta... Mä nyt vedin sitä kierroksen. Joo, no katsotaan paljon paikuttaa. Niin, äkkiä se tosta pyörii. No nyt on 5.2. Eli 100 milliä on nyt laskeuma. Tommi, kuvaaks tää? Kuvaa. Tolkuton pito sitten, kun se vaan saa pitoa. Kyllä se keuli jo. On se kivaa. Jahas, nyt ollaan taas back to the Bat Cave. Eli täällä taas Räntsilässä. Siinä ne saa nyt sitten sulaa ja pieniä alustamuutoksia täytyy tehdä. Itse ainakin huomasin, että se sukeltaa toi perä sen verran, että täytyy varmaankin kierros vetästä tuota takajousta vielä kirjemmälle silloin kun sitä riding-säkkiä mittailtiin, eihän meillä ollut ajokamoja päällä ollenkaan. Ja onhan tossa kun kengät ja panssarit ja kypärit ja systeemit laittaa päälle, niin varmaan kymmenisen kiloa lisää painoa, mutta ihan kivaa hommaa. Pikkusen kun jäätyisi tuo lumi vielä mukavammaksi sillä, että sinne saisi hyvät spoorit ajettua, niin ai että. Eiköhän se tossa alkuvuonna sitten kun pakkaset kiristyy. No miltä se Tommi nyt tuntui tämmönen 14-ne? Alusta oli ihan päin pärsettä ja... Sen takia varmaan ihan paskaa. Nonni. Anteeksi kieltä, otetaan uudestaan. Ei sitä ne oikein päässyt oikein sanoa vielä mitään. No eipä me keretty kun tunti vetäis ehkä. Tulee niin piru äkkiä tällä talvella tää pimiä, mutta ai että siellä se ledilamppu vaan hyrskyttää menemään. Kyllä on jotain hyvää on saatu edes tänään aikaiseksi. Kyllä, -40 lupas se paketti, että kestää pakkaa. Noniin, nyt on talven ensimmäiset alustasäädöt tehty, eli kiristin jousta. Takajousta kierroksen verran ja sitten nostin näitä pumppuja sillä lailla, että ne on 8 milliä nyt, että tosta tulee ton teepala ylitte. Katsotaan, ajossa se selviää. Veikkaisin, että se on aika lailla siinä. Ehkä tarvii noita iskareiden napsuja vielä hieroa sitten, mutta ajellaan nyt ollaan ja hierotaan siellä radan varressa. Jees, ja totta kai nämä mopot vaatii vähän pesua ennen kuin mennään uusiksi ajelee. Oi tätä ilonpäivää. Postipate toi tämmösiä mutkapätkiä. Nää on nyt 3 milliä paksua, eli millin paksumpaa mitä toi versio 1 oli. Nyt tästä kun kahtelee, niin aika kivastihan nää niinku natsaa, että suoraan tästä kollektorista alaspäin ja tosta heti ylöspäin, niin ai että. Ja sitten tää nelonen ja ykkönen, niin tuosta vaan ja tuosta vaan. Varmaan vaatii taas semmosen pienen välikalikan siihen, mutta ei anneta sen haitata asiaa. Jees box. Monen laatikollinen tuli niitä. Joo, ajatuksissa oli siis tosissaan saada vielä tän vuoden puolella tuo pakosarja-asian tosta nyt tehtyä. Katsotaan nyt, mä todennäköisesti nyt vaan heppaan sen itse ja sitten vien tutulle kaverille tikattavaksi, että pääsee tikillä sitten vetämään nätin sauman sinne, niin ei tarvii tota vinkua sitten huudattaa niin kamalasti. Mut juu, ensi vuosi lähenee ja hienoja asioita tulee tapahtumaan. Toivottavasti tämäkin auto on ajossa sitten ensi kesänä. Tää ei muuta kuin hyvät joulut ja mukavat uudet vuodet. Katsotaan nyt tuleeko vielä tämän vuoden puolella tuo pakosarjan jakso, mutta en lupaa mitään, mutta yritetään. Hienoa, mahtavaa ja jouluja kaikille. Oli se enduro sen verran sottasta puuhaa, että kaikki ajokamat menee taas pesuun. Toivottavasti tuo emäntä osallistuisi tähän motorsporttiin nyt sitten vaikka tältä osalta. Please.